Hello, täällä tädit tupettaa, tai toinen täti. Nyt on, alkaa Tupekonin ensimmäinen päivä ja tästä odotetaan huippuviikonloppua. Olkaahan kuulolla, saatte olla päivässä mukana. No niin, täällä ollaan. Täällä lavan kupeessa. Vielä täällä on hiljasta ja harjoituksetkaan ei ainakaan tällä hetkellä ole vielä käynnissä. Katsotaan, miten tää tästä lähtee. Täällä on tosi hiljasta. Kello 10 ja tää halli näyttää. Mut kun heräsin täysin, sähän pelat eri liigassa, eikä mulla oo sun maiksi. Tupekon! Arpa Larena! Herrat! Kumihakka! Let's go! DJ Low! Yeah. Mä tykkään mihin mit käskee, sanoin sulle sä laitoin äkseen. Kysit mut sun mua ja mä tiedän. Hei! Nyt aukeaa ihan just ovet. Täällä me ollaan vastassa näitä tulijoita. Jee! Jännittääks meitä? Jännittää! Joo, nyt odotetaan. Sieltä niitä alkaa tulee. Tällä hetkellä täällä on vielä aika hiljaista. Nyt me ollaan menossa Tiian kanssa aikuisparkkiin. Kaikki aikuiset käy aikuisparkissa. Siellä on alkoholitarjoilu. Niin, mehän ei juoda. Mutta me juodaan limukkaa. Joo, ja sitten me mennään kauneus- ja lifestyle-paneeliin. Eli kohta katsotaan, että mitäs paneelissa sitten. Hei, nyt ollaan aloittamassa ihan justiin tätä kauneuspaneelia. Tytöt. Eli kauneuspaneeli alkaa ja hyvällä pöhinällä. Todellakin. Mitä sanoo Helita? Hyvällä pöhinällä. Ulkonäkö muuttuu kyllä, mutta mä huomaan omalla kohdallani, niin mitä enemmän ikää tulee ja vaikka alkaa tulee näitä juonteita ja vähän tänne ryppyä, niin se ei mua niin stressaa, että mä huomaan, että mä alan kuitenkin olla enemmän niin kuin sinut ittenikaan ja hyväksy itteensä semmosena vaan ja ei mua. Eli aikuisparkissa, niin täällähän on kalustoesittelyä kanssa. Siellä on pari aikuistupetta, eli siellä on... ne vahtii tätä kalustoa. En edes tiedä, kenen kalustoa täällä on. Siellä on kopteria. Tunnistatko Tiia kaikki vehkeet, mitä täältä on? Joo, eli jos kaikenlaiset tekniset laitteet kiinnostaa, niin aikuisparkissa näitä on nähtävillä ja noi meidän miehet varmaan selittää kanssa, että millaisilla laitteilla päästään. Iiris, mitä sä teet? Sä oot tosi upean näköinen. Upea Anna-Mari Pahkalan suunnittelema design-puku. Eli sähän juonnat tän koko show'n. Kyllä, kyllä. Ihan mahtavaa. Huomenna. Täällä kokoontuu nämä aikuiset ihmiset. Täällä kokoontuu. Otetaanko pikkusia aaltoja ennen? Voitteko te vetää vähän aaltoisia? Ihan mielettömän hyvin. Tiia pääsi tänne. Mulla on myös lavalle. Jännittääks meitä? Kato, joku mies tuolla yläpuolella. Kauheet stalkkaajia. Tää lava täyteen. Ei mitään jännitä. Ei todellakaan jännitä. Ne huutaa meille jo. Ne huutaa ihan selvästi. Kuuntelette, ne huutaa meille. Oops.
Mun piti se. Tätien ensimmäinen päivä Tupekonissa taputeltu. Joo. Täällä on ihan kuin olisi tää saunassa. Tää kuumuus vie tätien mehut nyt ihan tyystin. Ja ne on vähän viety Tupekonissakin tänään silleen positiivisella tavalla. Mm. Huomenna jatketaan, katsotaan mitä huominen päivä tuo tullessaan, mutta nyt tädit lähtee lepäämään, koska tädikin kaipaavat vähän unta. Kyllä. Huomiseen. Moikka!